Esittelyteksti Parasailing. Taustakuvassa purjevene purjehtii aurinkoisella vesialueella. Pursiseuran satamassa avustajat kiinnittävät purjeveneen esteettömään laituriin. Laiturilla olevan henkilönostimen vieressä pyörätuolissa istuvalle henkilölle avustetaan nostoliinaa. Nostimen koukku kiinnitetään nostoliinan venkkeihin. Avustajien varmistamana henkilö nostetaan vinssillä ylös ja käännetään veneen päälle ja lasketaan istumalaatikkoon. Toinen purjehtija avustetaan samalla tavoin veneeseen ja samanaikaisesti toisella puolella laituria valmistellaan venettä lähtöön. Opaskoira seuraa laiturilla tapahtumaa. Purjevene purjehtii aurinkoisella ulapalla. Neljä henkilöä veneessä, joka luovii vastatuuleen. Toinen vene purjehtii myötätuulessa, mukana myös 4 henkeä. Vene kääntyy vastatuulen kautta ja purjeet siirtyvät toiselle puolelle, miehistö kumartuu puomin ali. Hymyilevä kumiveneen kuljettaja on turvaamassa purjehdusta. Purjevene luovii kohti itäviittaa. Veneet palavat satamaan. Lähestyttäessä laituria lasketaan purjeet. Opaskoira odottaa laiturin päässä ja tunnistaessaan veneet häntä alkaa heilua. Vene kiinnitetään laiturin nosturin viereen. Toinen vene tulee laiturin toiselle puolelle. Henkilö nostetaan vinssillä takaisin pyörätuoliin. Avustajat ovat varmistamassa nostoa. Yksi avustajista veivaa nosturin vinssiä. Purjeet viikataan ja laitetaan odottamaan seuraavaa purjehdusta.
Tyytyväinen purjehtija riisuu pelastusliivejä. Taustalla on iso purje kiinnitettynä puomille. Lopputekstit. Suomen purjehdus ja veneily, kuvaaja Sanna Liimatainen ja editointi Antero Karjala.